Siis mitä mä oikein mainostan tänään? Pyöräviiksiä. Täh! Moikka! Mun nimi on Misha Tchaikovski ja tänään minä esitän teille iän ikuisen kysymyksen. Oletko koskaan kaivannut mitään karvaista menopeliisi? Tässä tapauksessa pyöräsi. Ai et, no en minäkään, mutta vitut siitä! Nyt kaipaat! Saanko esitellä pyörän viikset? Tämä pyörässä oleva pörröinen viiksihurpake takaa sen, että näytät vitun typerältä kaikkialle minne menet. Ne ovat pyörässä olevat viikset. Miksi vitussa ei? Monet saattavat näitä katsoessaan ajatella, että minä nyt tuommoisia tarvitse. Ja siinä he ovat oikeassa. Ne on pyörän viikset. Niin oikeastaan se on mitään järkeä, ne on viikset. Pyörä siis mitä? Voiko viiksiä pitää seinällä? Ei. Voiko viiksiä pitää televisiossa? Ei. Voiko viiksiä pitää pyörässä? Ei. Voi. Ne on pyöräviikset. Voi. Voiko viiksiä pitää naamalla? Ei vitu idiootti, niitä pidetään pyörässä. Ja nyt kuulette tyytyväisen asiakkaan lausunnon. Oliks tää mukaan jonkun mielestä oikeesti hyvä idea? Siis mitä? Eli jos olet siis koskaan herännyt tähän tunteeseen? Vaikunpa mulla olisikin viiksi, jotka mä voisin laittaa mun pyörään. Niin soita numero 000, mitä vittua tämä 6969. Ja tilaa heti, niin myös sinä voit olla pyöräviiksien uusi ylpeä omistaja. Pyöräviikset sinulle, jolla on aivan liian paljon rahaa. Ei vittu, mä oon ihan liian vanha tämmösen. Make! Kaljaa nyt!